Procountor.com on internetissä toimiva sähköisen taloushallinnon palvelu, jolla voi hoitaa taloushallinnon kaikki toimet mistä vain ja milloin vain. Procountor.comiin on integroitu kaikki sähköistä liikennöintiä auttavat komponentit yhteen pakettiin, joten se helpottaa käyttäjien arkea monella tavalla. Pienten ja keskisuurten yritysten, yhdistysten ja taloyhtiöiden on helppoa ja taloudellista siirtyä sähköiseen taloushallintoon. Procountor.comilla on Suomessa jo satoja yritysasiakkaita 1 hengen yrityksistä aina yli 100 hengen yrityksiin. Yhdellä sopimuksella yritys saa pienellä byrokratialla käyttöönsä modernin taloushallinnon kaikki palvelut. Esimerkkinä monipuoliset laskukanavat, kuten verkkolaskut, Finvoice-laskut ja e-kirjeet. Kun laskujen tiedot on kertaalleen tallennettu järjestelmään, ne siirtyvät virheettömästi ilman uutta tallennusta maksuunpanoon. Procountor.comissa voidaan seurata aina ajan tasalla olevaa reskontraa ja kirjanpitoa. Sähköiset viranomaisilmoitukset, kuten arvonlisäveroilmoitus, työnantajasuoritusilmoitus, palkkojen vuosi-ilmoitukset ja ilmoitukset vakuutusyhtiöille onnistuvat Procountor.comin avulla ilman erillisiä sopimuksia. Mikäli yritys käyttää tilitoimistoa, voi se sijaita missä tahansa, sillä Procountor.comin välityksellä tiedot kulkevat mutkattomasti. Tilitoimiston kanssa voidaan sopia työnjaosta yksilöllisesti ja joustavasti. Myös tilintarkastus voidaan tarvittaessa suorittaa etätyönä. Procountor.com toimii Procountor Internationalin palvelimella, joten ohjelman vaatimat päivitykset, varmuuskopioinnit ja muu ylläpito hoituvat keskitetysti. Ohjelmaan on helppo tarpeen mukaan integroida alaa tukevia muita ohjelmistoja ja palveluja. Tällä hetkellä muun muassa varastonvalvonta, verkkokauppa, tilavaraukset sekä projektin hallinta toimivat saumattomasti Procountor.comin kanssa. Procountor.comin joustavien rajapintojen ansiosta näitä on helppo lisätä tarpeen mukaan. Tulevaisuudessa Procountor.comin toimintoja voi enenevässä määrin käyttää myös mobiileilla päätelaitteilla. Esimerkiksi matkalaskujen tekeminen kännykällä helpottaa ja nopeuttaa paljon matkustavien työtaakkaa. Procountor.com tehostaa ja yksinkertaistaa taloushallintoa. Se on helposti, nopeasti ja edullisesti käyttöönotettavissa ja soveltuu kaikille kirjanpitovelvollisille. Sovellus vähentää rutiinitöihin käytettävää työaikaa jopa yli 80% ja vähentää näin taloushallinnan kustannuksia. Procountor.com mahdollistaa yrityksen tietojen seuraamisen reaaliajassa niin taloushallinnon kuin yritysjohdonkin tarpeisiin silloin, kun se kullekin parhaiten sopii.